Tämä on Viini TV, Timote ja Mikkosmaisen informaatiosodan etäisen kaukopartio. Menossa mukana Arto Viinipiru Koskelo, Evil Jansis sekä Ilkka, Suomen viiniskenen kreikkalainen tragedia Sireen. Pistäs löpidät. Mikäs tässä on idistä? On Jansiksen joku tuttava tullut visitoimaan? Tämä on Evil Jansis, pienempi ja pahempi versio silloin pirusarvet päässä. Voiko olla pahempi kuin itse Jansis? Tämä on Evil. Jes, meillä on tällä kertaa pari Alkon uutuutta pöydällä, ja mä ajattelin, että voisi aloittaa Espanjasta tämmöinen kuin De Aragon Red 2009 rypäleet Garnacha Temprani, jo tulee Deo Carimiena alueelta, eli tämä Aragon on alue tuossa suhteellisen lähellä Barcelonaa, ja toi Deo Carimiena on sitten käsitteeksi aika lailla keskellä siinä. Tuo on ihan kuin säällittävä sanaleikki, että se on niin kuin De Aragon ja sitten siinä on lohikärme niin kuin Dragon. Mä en edes tarvitse, nytkö se kerroit? Kauttakaa nyt. Ehkä tämä espanjalaisten suussa hauska. Mutta sitten siinä on tämmöinen tarina taustalla kuulemma, että kun keskiajalla siellä vapaasti käveli noita lohikäärmeitä. Joo. Niin sitten, se oli ennen kuin tuli kaikki prinssit. Ja... Joo. ne sitten tapettiin ja aina kun tämmöinen lohikäärme kuoli, niin sen... Niin kuin tilalle sitten kasvoi Garnacha-köynys. Mutta toisaalta ymmärtää hän sen, koska ne on aika kovia popsimaan noita rypäleitä. Että kyllä mä uskon. Ihan käytännön syystä sitten. Niin uskotaan tää. Ja toisaalta jos sä sadonkorjuut vedät ja astut vahingossa lohikäärmeen hännän päälle, niin susta tulee chulettaa hyvin nopeasti. Oho. Alkoholi nousee nokkaan aika voimakkaasti. Paljon tässä on? 13. 13 haisee 16. Sehän on aika lämmintä aluetta. En tiedä, johtuuko näistä lohikäärmeistä vai mistä, mutta... Mitäs muuta saat kuin viinaa? Siis täällä on jotain tämmöistä mustikka, mustamarja, soppameininki, mutta nimen vähän niin kokon keitettyä marjamehua. No vähän kumista ehkä. Tää ei vissi ole kauhean kallis viini. Ei, tää siis muistaakseni jotain 6 EG jotain. Okei. 6-7 EG. No se ehkä selittää jotain. Katsotaan minkälainen on. Kiva hedelmäinen tyyli, tarpeeksi happoja ja suht tasapainoinen, eli todella hyvä pöytäviini. Haluatko sanoa, mitä mieltä sä oot? Mä pistäisin peukkumaan, mä kokeillaan taas peukkuun välillä pistää, niin mä pistäisin varmaan tälleen sivuttain, jos ottaa hinnan huomioon, että se on 6 EG. Mä pistän ylöspäin hinnan vuoksi. Niin sinänsä se on ihan niinku ok. Eli sulla on El Tiempo-osasto ikään kuin käsillä, sulla on sellaisia keitettyjä esimerkkejä uudesta maailmasta, niin tämä kuitenkin jollain tavalla edustaa semmoista tasapainoisempaa lähestymistä. Ei ole mitenkään kauhean spesiaaliviini, mutta semmoiseksi arkiviiniksi toimii mun mielestä ihan hyvin. Joo, tämä on alueena mielenkiintoinen. Mä haluaisin nähdä enemmänkin viinejä kyseiseltä alueelta, Deo Carimiena. Missä se on? Se on edelleenkin tässä Aragonin alueella aika keskellä siitä. Varmaan Barcelonasta kuvittelisi joku 2-3 tuntia sisämaahan päin. Niin ollaan aika lailla lähettyvä tämän Catalunya, vai mikä vittu onkaan, niin sen naapurissa. Mut kuulemma Carimienan kotipaikka. Mä oon aika positiivisesti yllättynyt. Jos tää tosiaan lähtee hinnalla, joka alkaa 6:lla, niin mä sanoisin, että tässä on kyllä ihan semmonen kelpo viini, jolla voi kulauttaa menemään. Jos dikkaa marjasesta meiningistä, niin tää voisi olla ihan hyvä. Tää ei pidä mitään häätä. Hiljainen kaveri. Se on mykkä. Sitten seuraava viini. Tämäkin on ilmeisesti tulossa alkoon La Fonda Cabernet Sauvignon Carmenere Chilestä. Eli Los Robles on valmistaja, tämä on Fair Trade. Eli tämä on Concha y Toro tämmöinen joku mikäli eettinen projekti. Eli tehdään niin kuin hyvällä omatunnolla viiniä ja pannaan siihen vähän erilainen etiketti. Mutta ei tuo mitään niin kuin maistetaan. Siis se on hyvä, että miettii vaan, miksi Concha y Toro vetä koko hommansa sitten Fair Tradein, jos ne on niin reiluja. Totta. Mä en tiedä, mulla on tullut reilu kauppa, kuten tiedät, niin on ollut vähän niin ongelmia. Et mun mielestä monesti ne viinit ei ole laadullisesti vastannut, ne ei ole ollut reiluja kuluttajia kohtaan. Hei, etenkin Etelä-Afrikassa. Etelä-Afrikan reilu kauppa, merkintä etiketissä, niin mitä nyt on alkovalikoimia testailu, niin kierrän kaukaa kyllä. Niin, siis ne on ollut vähän niin kuin viiniskeiden parsakaaleja, tiedätkö, niin kun sä tiedät, että ne on... Hyvin sulle, mutta ne maistuu vaan paskalta. No. Mä en tiedä, oliko tässä mitään järkeä tuossa okay, paskalla? Okei, ehkä tajutaan. En lainkaan. Nokka nousee. Siis tää oli hetkinen Cabernet Sauvignon Carmenere. Eli nyt todellakin vaihdettiin lämpimämmälle seudulle. Mitä sieltä saat?
Siis tässä tulee mun mielestä tommonen niin kuin Cabernet Sauvignon lyijykynä, Carmenèren pippurinen, vähän tommoista pyratsiini. Mikä tää jotain marmelaadi hillo-osastoa. Jotain musta herukka hilloa ehkä. Tässäkin jotain tommoista pyyhekumia. Mm. Ja sit vähän semmoista mentoolia varmaan Cabernetissa. Tiedätkö se pyyhi? Okei, no mutta tää siis tunnistettava chileläinen viini. Testataan. Mikä sitä hinta on? About. Tää oli muistaakseni 8 egen paikkeena. Okei. Okay. No, tää on hyvä päivä. Tääkin viini osoittautuu ennakkoluuloja paremmaksi. Tuo hinta on mun mielestä ihan hyvä ostos niille, jotka tykkää Chilen lämpimämmän alueen viineistä. Joo, nähtävästi Chilessä ne osaa olla ehkä sitten reilumpia Fairtrade kaupassa. No. En mä tiedä, mutta siis tämä, jos vertaa nyt näihin Etelä-Afrikan esimerkkeihin, niin mun mielestä tämä on ihan hyvä peli 8 legellä. Ja takaetiketin mukaan Fairtrade tarkoittaa sitä, että työntekijöille maksetaan oikeasti palkkaa. Tämä lukee 50 senttiä päivältä. Ja ilmeisesti tämä on poikkeus sitten kaikkein normaalilta. Kaikki muut chileläiset virtoa tai Etelä-Afrikan. Se oli paskapuhetta. Mä sanoisin, että yllättävän hyvä. Mä aloitin, että tässä on kaksi huonoa viiniä. Siis aidosti huono. Mä olin ennakkoista. Mutta jotenkin molemmat ikään kuin edustaa sellaista tyyliä, jolle on paikkansa markkinoilla. Ehdottomasti siis. Ei nämä hinnalle ole pilattu ja ei tietenkään mitään niin kuin överiviinejä, mitä voi kypsytellä monta vuotta. Ei todellakaan, mutta just tämmöisiä hyvin simpeleitä arkiviiniä perus. Joo, ja Carmenèren vihaajille. Tässä viinissä toi Carmenèren aromaattisuus pysyy aika hyvin hallinnassa. Joo. Eli se jää taka-alalle. Eli tämä ei ole sellainen. Tämä on varmaan 50-50 tai jotain vastaavaa. Melkein veikkaisin, että tässä on vähän vähemmän Carmenèren. Voi olla. Voisi olla kuin 80-20 sekoitus. Mikä varmaan toimii. Toimii tosi hyvin. Se on ikään kuin vähän kuin Bordeaux-blendi, jossa on enemmän Cabernetta ja sitten vähän Merlot seassa. Carmenère on vähän kuin Merlot. Ehkä voisi ajatella näin. Tämä oli ihan helposti vedetty, niin. Sulla oli se yksi juttu, mikä piti tässä mainita liittyen siihen Viini-TV:n pääsee vaipoistaan. Tai joo, todellakin. Siis ensi viikonloppuna Viini-TV täyttää lauantaina 1V. Niin eiköhän, niin kuin sanoit, taantumusta juhlitaan aivan liian harvoin, koska kehitystä ei ole tapahtunut, niin voitaisiin tavata joukolla Siltasessa joskus 9 aikaan lauantaina ja nauttia muutama kepukka siinä ja puhuta mukavia. Mitään tarjoilua on turha odottaa. Ei todellakaan. Teidän pitää tarjoa meille. Mutta tulkaa paikalle, kootaan kaikki viiniharrastajat saman katon alle ja oikeasti pidetään hauskaa. Kyllä, chances saattaa tulla. Ehkä. Ehkä evil chances, ehkä chances, jompikumpi. Kyllä. Ei kai meillä muut. Ei, seuraava kerta. Moro.